hyvää iltapäivää. Nyt on kyllä mahdottoman hieno kirja käsissä. Viimeinen siirto. Siinä on suomalaisen ympäristöliikkeen uusista ja kiinnostavimmista aalloista sekä myös historiallisesta taustasta todella paljon asiantuntevia tekstejä. Tässä on sen toimittanut ja tässä se on nyt kädessä, ainakin itselleni. Mä oon Teivo Teivainen, toimin maailmanpolitiikan proffana Helsingin yliopistossa, niin ollut jollain tavalla mukana ja seuraamassa tämän tyyppisiä asioita jo kauan sitten. Niin tässä oli todella paljon opittavaa, ei pelkästään sen takia, että uusia asioita, mutta uusia näkökulmia ja viisasta pohdintaa. Ja Teemu Vaarakallio, joka on tässä mun edessä sohvalla, niin sä oot toimittanut tämän, pannut tämän yhteen pakettiin, ja mistäs tää ajatus oikein tuli? Sulla on hieno johdantoluku ja sitten tämmönen vielä kokoava lopuksi luku tässä. Joo, kiitos Teivo mahtipontisista sanoista ja siitä, suoraan sydämestä tuli. Tulit mukaan tähän julkistustilaisuuteen. Ja niin kuin sanoit, mulla on ollut pieni rooli tuossa kirjan toimittamisessa ja kokoamisessa, mutta yhtä suuri kunnia siitä menee SSS-kustantamolle, joka ennakkoluulottomasti lähti tekemään kirjaa aiheesta, joka ei välttämättä ole yksioikoinen tai se myyvin, mutta sitäkin tärkeämpi. Mulla itselläni ei ollut lähtökohtaisesti ajatuksena tehdä kirjaa, vaan pikemminkin mun sisällä oli uteliaisuutta ja niin kuin polttavaa tarvetta ymmärtää paremmin sitä liikehdintää, jossa olin itse ollut vuosia mukana, ymmärtää paremmin sitä toimintaa ja muutosfilosofiaa, jonka pohjalta ympäristöliikkeessä toimitaan, tai niitä monia erilaisia filosofioita, joita siellä vaikuttaa. Ja sen lisäksi mulla oli, koin tosi tärkeäksi dokumentaroida sitä valtavaa liikehdintää ja ajattelua ja toimintaa, jota erityisesti vuodesta 2018 on nähty niin Suomessa kuin Euroopassa kuin muuallakin maailmassa. Ja tässä oli tämmöinen tiedon intressiulottuvuus, että mun mielestä näitä tapahtumia olisi tärkeä kirjata ylös myös tuleville sukupolville ja kansanliikkeille. Ja tavallaan näistä kahdesta tarpeesta sitten koin, että tällainen kollektiivikirja yhdessä tekemällä ympäristöliikkeen eri toimijoiden kanssa voisi olla sellainen tapa, jolla nämä kaksi tavoitetta voitaisiin saavuttaa. Sanos nyt vielä tästä nimestä, kun se on niin houkutteleva siellä, se vähän niin kuin paljastuukin kirjan sivuilla, mutta miten valikoitui Viimeinen siirto nimeksi? No se on klikkiotsikko, että haluttiin kirjoittaa kirja myös muille kuin niille jo valmiiksi aktiivisille kansalaisille, jotka ympäristökysymysten parissa toimii, ja sen takia haettiin siihen tällaista kohtalokkuutta ja ajatusta siitä, että on viimeinen hetki, jossa ympäristöliike voi vielä yrittää toimia niin, että meidän yhteiskunnat pysyisi jotakuinkin sen kaltaisina ja näköisinä kuin ne tällä hetkellä on. Tietysti ympäristötoiminta ei lopu ikinä, me tullaan kokemaan vielä monta muuta aallonharjaa ja toiminta tulee muuttamaan muotoaan, mutta jossain määrin tietyt ekologiset keikahduspisteet on lähestymässä niin, että se ympäristö, jossa tulevat ympäristöliikkeet sitten tulevat toimimaan, voi olla, ettei se kauheasti muistuta tätä ympäristöä, jossa me nyt ollaan, jossa esimerkiksi kansalais- ja poliittiset oikeudet on vielä jokseenkin levällään, mikä mahdollistaa isolta osalta meidän toimintaa. Joo, toihan toi mieleen, mitä nyt sanoit, ja otsikko myös sen joskus viimeaikaisilla marsseilla kuullun iskulauseen, että nyt on pakko, mitä mä oon joskus itse pohtinut, kun mä oon vähän niin kuin vapausajattelusta ja sen tyyppisistä jutuista kiinnostunut, ja ympäristöliikkeen suhde niin kuin ikään kuin vapauskäsitteeseen on kautta historian ollut äärimmäisen kiinnostava, niin siinähän niin kuin tavallaan tulee semmoinen, että nyt on niin kuin pakko. Niin onko tämä ei ole kuitenkaan ihan sama asia?
Ehkä mitä mä ymmärsin tämän sun vieroksunnan pakkokäsitteeseen on silloin, että jos se pakon tunne tulee ulkopuolelta, niin silloin taas vapaus ihan sotii sitä vastaan, mutta ehkä mä uskoisin, että ympäristöliike käyttämällä slogania nyt on pakko viittaa myös siihen ihan niin kuin sisäsyntyiseen pakkoon, että jos meillä on biomassana jonkinlainen tarve pitää kiinni omasta elämästämme ja lisääntyä ja pitää niin kuin huolta ympäristöstä ja yhteiskunnista ja läheisimmistämme, niin silloin meillä on niin kuin sisäsyntyinen pakko alkaa toimimaan nyt, tai oikeastaan se pakkohan oli jo vuosikymmeniä sitten. Juu, ei mulla sinänsä ollut niin kuin välttämättä vieroksuntaista kohtaan, mutta huomio tämmöisestä jännitteestä, joka näissä liikkeissä on pitkään ollut. No mutta tässä kirjassa, oliko tämähän menee niin kuin sillä, että aluksi on ja nyt me saadaan kohta kuullakin tekijöistä joitakin, niin aluksi on vähän tämmöisiä niin kuin vanhojen toimijoiden ja uudemman toiminnan pohdintaa. Se on niin kuin eka osio, sitten tulee tämä viimeinen marssiluku ja sitten loppukappaleet, joiden tekijöitä meillä ei nyt tänään ole täällä läsnä, on tämmöinen niin kuin toinen mahdollinen maailma. Niin oliko tämä rakenne niin kuin selkeä, että miten nämä osat menee? Vähän tämmöinen menneisyydestä tulevaisuuteen kuitenkin rakenne. Jossain määrin ja jossain määrin niin kuin vakiintuneista toimijoista sitten kaikista niin kuin systeemikriittisimpiin ajatteluperinteisiin. Mutta ja koen, että silleen onnistuttiin saamaan perusteltu läpileikkaus ympäristöliikkeen ajattelun monimuotoisuudesta, vaikka totta kai niin kuin monia niin kuin tärkeitä toimijoita jäi sitten myös tämän materiaalisen rajallisuuden takia ulkopuolelle. Mutta aika lailla ne palikat putoili kohdilleen varhaisessa vaiheessa, ja mulla oli tosi niin kuin suuri ilo siitä, että kun näiden kirjoittajien kanssa alettiin tätä yhteistyössä tekemään, niin käytännössä kaikki heistä oli heti ensimmäisestä viestistä alkaen mukana tekemässä tätä. Joo. Teillähän on tässä tulee täällä heistä, jotka eivät ole täällä. Esimerkiksi on näitä, Amos Wallgrenillakin on tämän globaali ilmasto-oikeudenmukaisuus ja osa teistä, jotka olette tänään myös täällä, te olette toiminut myös ulkomailla, niin miten paljon tässä on niin kuin suomalainen ympäristöliike on ihan alaotsikossa asti, ja sitten taas kun eletään maailmassa, jossa suomalaisuus, suomalaiset firmat, nehän nousee tässä esille, pyörii jossain maailmassa, ja säkin olet ollut kohtaamassa vaikkapa valtion väkivaltakoneistoa tuolla esimerkiksi Sveitsissä, niin miten se niin kuin tämä niin kuin suhde Suomeen, suomalaisuuteen ja valtiotoimijuuteen, ja sitten se, että toimitaan koko ajan jotenkin globalisoituvammassa maailmassa, niin miten sä pohdit sitä, kun tässä mietitään suomalaista ympäristöliikettä? Joo, toi oli tärkeä pohdinta ennen kuin näitä kirjan rajauksia lähdettiin edes tekemään, ja käsittelenkin tuota tematiikkaa jonkin verran siinä johdantoluvussa. Ehkä niin kuin on syytä jotenkin olla myös nöyrä näiden näin isojen kysymysten edessä, ja siitä näkökulmasta olisi tuntunut ihan kohtuuttomalta lähteä, vaikka olikin näin asiantunteva tekijäkunta, jolta niin kuin on oppinut viimeisen puolentoista vuoden aikana tuhottoman paljon, niin että me oltaisiin sitten tällä porukalla pystytty lähtemään jotenkin kuvaamaan vaikka globaalin ympäristöliikehdinnän DNAta. Mä uskon, että siinä olisi ollut iso vaara, että me totalisoitaisiin jotenkin tällainen valkoinen pohjoismainen näkökulma sitten niin kuin näiden, tämän vielä suuremman niin kuin diversiteetin kustannuksella, mitä globaalista ympäristöliikehdinnästä löytyy. Mutta se, että miksi kirjoittaa suomalaista ympäristöliikkeestä, niin on mun mielestä tavallaan varsinkin ilmasto-oikeudenmukaisuuden näkökulmasta niin aika yksiselitteistä, että kun meillä on se yksi tuota maailman suurimmista henkilökohtaisista hiilijalanjäljistä, ja meillä on täällä hyvinvointiyhteiskunnan rakenteet, vaikka niitäkin täytyy puolustaa ja niitäkin vastaan hyökätään jatkuvasti, niin meillä on tavallaan näitä tiettyjä yhteiskunnallisia tekijöitä, jotka mahdollistaa toiminnan ympäristökriisien ratkaisemiseksi etunojassa. Hyvä. No, mitä sä toivot, että tämä kirja saa aikaan? Et keitä siihen on viittauksia siihen, että ihmisille millaisissa tilanteissa ihmiset kenties lukee tämän tai lukee siinä, muistaakseni ihan sun loppusanojen lopetuksessa on niin kuin siitä, että vaikkei
nyt just kun lukee, tulisi kipinää toimintaa, niin tähän voi aina niin kuin palata. Niin ollaanko me semmoisessa tilanteessa, että nyt tämä ympäristökriisi, ilmastonmuutos, huoli, yhteiskunnallinen aktivoituminen on menossa johonkin semmoiseen pisteeseen, että sieltä niin kuin lähtisi tulemaan semmoinen iso muutosvoima. Tässä toistuvasti tulee esimerkiksi vuosi 2018 semmoisena hetkenä, kun oli ympäristöheräämistä monella puolin maailmaa. Luuletko, että tulee joku vielä voimakkaampi hetki tässä, jos ihmiset ottaa tämän kirjan käteen ja löytää sieltä sen innostuksen ja kipinän toimintaan tai tämän asian ymmärtämiseen? Mä toivon, että joku voi saada kipinää tästä kirjasta. Tässä on niin kuin mahtavat henkilökohtaiset tarinat näiltä kirjoittajilta heidän omasta polustaan tämän ympäristöliikkeen mukaan, joista voi löytyä paljon samaistumispintaa, ainakin mulle löytyy. Ja kyllä mä niin kuin näen, että esimerkiksi mut itse on haettu poliittiseen elämään niin kuin pystymetsästä, että ei ole poliittista taustaa kotona tai ei ole niin kuin korkeakoulut. Nämä kaikki keskustelut on ollut mulle täysin vieraita. Ja sen takia mä oon joutunut myös joitain oppitunteja saamaan kantapään kautta, kun mä en ole ymmärtänyt, että miten niin kuin, että voidaan ajatella näin eri tavalla, vaikka periaatteessa meillä on yhteinen tavoite, ja sit joskus tämä niinku ymmärtämättömyys ja oma yksinkertaisuus niin on voinut johtaa sitten sellaisiin niinku ehkä niinku ei rakentaviin keskusteluihin tai jotenkin semmoiseen vaikeaan oloon, että vaikea pysyy mukana, niin mä ajattelen, että silloin kun itse havahtui ympäristökriisiin ja koki sen velvollisuuden siitä, että tämän eteen on pakko toimia, niin joku tämän kaltainen teos, missä eriteltäisiin sitä yhteiskunnallisen muutoksen filosofiaa, mikä eri kohdissa ympäristöliikettä vallitsee, niin olisi voinut olla todella hyödyllinen aloituspaikka. Mahtavaa. Kyllä mä ainakin kun tämän luin ja vaikutuin ja itse opin tästä paljon, ja sen lisäksi, että aika selkeästi kirjoitettu ja hyvin jäsennelty, niin uskon, että nimenomaan tällainen vaikutus sillä saattaa olla sekä tekijöille että asiasta muuten vaan oppimaan haluaville. Ja kuten sanoit, siinä on monia paljon mukana olleita ihmisiä tekijöinä. Ja mä luulen, että kohtapuolelle me voitaisiin sieltä tähän alkuun pari heistä pisimpään mukana olleista houkutella tänne sohvalle. Tehdään näin. Mä kiitän tässä vaiheessa Teivo sua ja myös sitten meidän kirjan mahtavia kirjoittajia, jotka kohta tulevat valaisemaan hieman tarkemmin, että mistä tässä kaikessa on kyse. Mahtava, kiitos. Ja onneksi olkoon vielä todella upea saavutus tämä kiitos, teos. Hieno kansi muuten myös. Siitä Oona E. Mäkelälle voidaan antaa krediitit. Oona E. Mäkelälle krediittiä, kyllä. Jees, olisikohan siellä sitten Sini Harkki ja Leo Stranius halukkaita astumaan tänne lauteille. Joo. Kiva, joo. Hei, mahtavaa. Tervetuloa tänne studioon, missä tätä teidän todella upeata uutta kirjaa käsitellään. Ja tehän olette tässä niinku teoksessa vähän niin kuin konkarin roolissa jossain mielessä, kun olette aika pitkään jo olleet tässä mukana, niin onko tämä ihan aluksi tämmöinen, että onko tämä tilanne nyt, kun tässäkin tulee monissa, että 2018 jotenkin niin kuin tapahtui monenlaisia asioita, vaikka teillä molemmilla on artikkeleissanne viittauspisteitä jonnekin niin kuin aikaisempiin. Mä muistan, oliko Leon jutus oli tämmösiä, että jotenkin kiinnitti huomiota, että ensin 10 vuoden välein oli viimeinen kevätkirja, tulee 1962, sitten menee 10 vuotta, niin tulee Tukholman ympäristökokous ja kasvun rajat, ei Rooman klubin kasvun rajat, tulee 72, no sitten menee 20 vuotta. Ja sitten tulee Rion ympäristökokous ja kaikkea muuta, niin kuin 92. Niin eikö se sitten ole johdonmukaista, että menee 30 vuotta seuraava väli, ja sitten 2022 tapahtuu taas jotain mullistavaa, jota tulevat sukupolvet miettii. Mitä se on, mitä me voidaan odottaa, että tämmöinen numeromagia toimisi, ja 2022 nyt sitten tämmöinen uudet sukupolvet nostaa asioita uudella tavalla eteen. Vai onko se nyt
tätä samaa kuin ennenkin. No, haluatko sä aloittaa, Leo? No joo, kyllä onhan se jotenkin käsittämätöntä tietysti, että itsekin on ehtinyt olla mukana tässä jo 30 vuotta ja tavallaan me ollaan tiedetty kaikki tämä ilmastokriisi, luontokato niin pitkään. Ihan siis poliittisella päätöksentekijöiden huipputasolla asti kansainvälisesti. Voi ajatella, että on tapahtunut tämmöisiä merkittäviä asioita. Silloin kun itse on tullut mukaan, niin oli kuitenkin ehkä enemmän se fiilis, että hei, jos mä en toimi, niin ei ole ketään muuta, joka tekisi näitä asioita, ainakaan Suomessa, että on pakko toimia. Ja nyt ehkä se olo on, että on hirveästi erilaisia tekijöitä ja liikkeitä, mikä on hieno juttu, mutta se tavallaan kiireen tuntu on tullut paljon akuutimmaksi tämän ilmastokriisin osalta. Ja toivottavasti vuonna 2022 tapahtuu jotain todella merkittävää. Ehkä voi sanoa, että nyt kuitenkin se vuoden 2018, kun IPCC-raportti alleviivasi sitä kiireen tuntuu, Greta Thunberg käynnisti tämän nuorten ilmastoliikkeen, niin oli yksi semmoinen merkittävä etappi, joka siirsi tätä ilmastoliikkeen järjestystä hiukan uuteen asentoon. Joo, se 2018 täällä tosiaan toistuu aika usein eri artikkeleissa. Sini, mitä mieltä sä? Mä luulen, että se nähdään ehkä 10 vuoden päästä vielä paremmin, että miten iso murroskohta se oli. Mutta siis itse kanssa ajattelen, että tämmöiset niin kuin isot yhteiskunnalliset liikahdukset, nehän ei tapahdu lineaarisesti, vaan voi olla niin, että joku asia niin kuin kuplii ja on jossain marginaali liikkeiden puheen parsissa tai tieteellisissä raporteissa tosi pitkään ja sitten taas, kun se niinku reikkaa ja tapahtuu joku iso yleisen mielipiteen muutos, niin sitten se voi yhtäkkiä olla, että se muutos tosi nopeeta. Ja varmaan tässä on nähty just se, että mun mielestä 2018 oli tavallaan se viimeinen naula siihen arkkuun, että ilmastokysymys niinku täydellisesti valtavirtaistui. Ja että ne asiat, mitä ympäristöliike on vaikka siitä 90-luvulta asti sanonut ja toitottanut, niin nyt esiintyy niinku yritysten strategioissa ja hallitusohjelmissa. Ja totta kai siitä on vielä, niin kuin, vielä sitten kuilu sen välillä, että tehdäänkö tarpeeksi ja tarpeeksi nopeasti, mutta se niin kuin, totaalinen valtavirtaistuminen tapahtui. Ja sitten toinen, mikä mun mielestä silloin tapahtui täällä, tosi iso muutos oli se, että se niin kuin painopiste siinä, mitä suomalainen yritysmaailma ajattelee, että ajatteleeko he, että nopea sopeutuminen ja siirtyminen niin kuin ilmastoystävälliseen teknologiatuotantoon etu vai onko se kustannus, niin siinä niin kuin kelkka kääntyi lopullisesti, että nähtiin, että se on niin kuin NS Suomen etu toimia nopeasti, mikä varmaan sitten aika pian heijastui siihenkin, että saatiin niin kuin eduskuntapuolueiden laaja konsensus 1,5 asteen politiikasta. Että tämmöinen niin kuin liikahdus siellä mun mielestä tapahtui. Ja nyt musta se on jännä, että vielä ihan pikkusen jatkan, että tässä mä just eilen kattelin, kun tuli tämä IEA:n maailman energiajärjestön uusi tiekartta 1,5 asteen lämpenemiseen, niin siellä esimerkiksi ensimmäistä kertaa he sanoivat, että yhtään uutta fossiili-investointia ei enää pidä tehdä, mikä on siltä taholta symbolisesti niin kuin aika iso askel. Ja mä mietin sitä, että siitä on ehkä 5 vuotta, kun mä olin puhumassa tälle Nord Stream kaasu putki yritykselle ja he halusivat, mä olin silloin Greenpeacella töissä ja he kyselivät, että näettekö te tässä jotain ongelmia, tarkoittain niin kuin ensisijaisesti niitä, että Itämeren pohjaa ryöpitään ja muuta. Ja silloin mä sanoin heille, että pääongelmahan tässä on se, että enää ei pitäisi tehdä yhtäkään uutta fossiili-investointia, kun tämänkin elinkaari on kuitenkin 10 vuosia. Ja se oli niin kuin aivan semmoinen tyrmistynyt se vastaan, että ai, tällaista ei ole kyllä tuotu aiemmin esiin. Ja siis, että nyt se sykli, että muutaman vuoden päästä jo IEA sanoo tämän, niin mä ajattelen, että se miten kauan niin kuin kesti siitä, että se ensin saati sitten siitä, että kun ensimmäisen kerran tieteellisesti havattiin tämmöinen ilmastonmuutostyylinen ilmiö, niin siitä se, että se niin kuin valtavirtaistui, siinä meni ihan hemmetin pitkään. Mutta nyt ehkä niin kuin se sykli siitä, että tulee joku tieteellinen suositus tai kansalaisjärjestövaatimus, jos se on relevantti, niin se siirtyy todennäköisesti huomattavasti nopeammin niin kuin päätöksenteossa ylöspäin kuin silloin alkuvaiheessa. Tämä on hypoteesi.
Joo, toihan on kiinnostava. Teillähän on molempien teidän jutuissa vähän tätä pohdintaa niin kuin eri instituutioiden jähmeydestä ja muutosalttiudesta ja toisaalta sitten semmoisen radikaalimman vaikuttamisen suhteesta näihin instituutioihin, jossa yritykset ja puolueet ja valtio on niin kuin näitä keskeisiä instituutioita. Esimerkiksi Leo, siinä sun jutussa, sähän siinä pohdit tätä niin kuin radikaaliutta suhteessa vallitseviin instituutioihin, ja muistan siinä oli vaikkapa, että 1967 muistaakseni paikan sitten, kun luontoliittolaiset, nuoret, radikaalit luontoliittolaiset tulee ja ikään kuin valtaa jossain määrin onnistuneesti kenties niin kuin Suomen luonnonsuojeluliittoa ja etabloituneita kansalaisjärjestöjä. No silloin puolueissa ei ollut ympäristöasia nyt ehkä sillä tavalla esillä, että se tulee, vaikkei sen pelkästään niin kuin kanavoidu vihreiden kautta, niin kuitenkin sieltä. Niin sitten pistikas silmään, sitten sulla oli niin kuin radikaaliudesta semmoinen huomio, että vuonna 2003 vihreissä oli nuorisojärjestö, ja sä käytät niin kuin termiä, että mutta se oli sitten liian radikaali, ja se hajosi siihen. Niin mä mietin tätä, niin kuin, että milloin puolueen tai valtion tai jonkun instituution ulkopuolelta oleva on niin kuin riittämättömän radikaali, ja milloin taas se on liian radikaali, niin haluaisitko sä tätä vähän avata? No sehän riippuu niistä vallitsevista olosuhteista ja siitä maailmanpoliittisesta tai paikallispoliittisesta tilanteesta, että minkälaiset toimintakeinot, taktiikat, strategiat ylipäätään toimii missäkin ajassa. Ja tietyllä tavalla strategisesti fiksulla liikkeellä toki on herkkyyttä tunnistaa sitä, että miten pitkälle voi venyttää, jotta niin kuin vaikuttavuus voidaan maksimoida. Mutta kyllähän me tarvitaan siis joka tapauksessa kaikkia näitä erilaisia ja eri tasoisia toimijoita, että voidaan havaita selvästi ehkä semmoista myös musta positiivista köydenvetoa, missä ensin ehkä kansalaisliikkeet on tuonut tämän ilmastokysymyksen agendalle. Sitten poliittiset päätöksentekijät on vähän lähtenyt siihen sitä viemään eteenpäin, joko kansainvälisten sopimusten kautta tai joku Suomen hiilineutraalisuustavoite ylipäätään. Ja nyt me nähdään taas, että yritykset vetää niin kuin monen paikoin tätä tavallaan ainakin tavoitetasolla sillä, että monien yritysten, isojen yritysten hiilineutraalisuustavoitteet on hirveän paljon kunnianhimoisempia kuin vaikka Suomen kunnianhimoisena pidetty tavoite. Että tavallaan niin kuin eri toimijat myös liikkuu jotenkin erilaisissa kohdissa, mutta kyllähän jos ajattelee nyt tätä tämän hetken nuorta ilmastoliikehdintää, joka ei ole siis mitenkään siis toimijoiden iän osalta nuoria, että ne ei ole vaan niitä koululaisia, vaan siellä on tietysti niitä ilmastoisovanhempia ja monia muita toimijoita, joilla on radikaalit vaatimukset, niin kyllä ne on ainakin vallannut tietyllä tavalla ehkä sitä julkista tilaa aika pitkälle nyt vaikkapa sitten perinteisiltä ympäristöjärjestöiltä ja toimijoilta. Ja se on ollut ehkä ihan tervetullut ilmiö. Ja sitten jos mä toimisin jossain yrityksissä, niin mä miettisin taas sitä, että hei, toi Z-sukupolvi ja noi milleniaalit, että ne on kohta meidän niin kuin toimareita ja johtoryhmän jäseniä, että kestääks meidän firma sen, että Greta Thunberg on vaikka meidän toimitusjohtaja. Joo, Sini oli nyt sen näköinen, että niin lisättävää löytyy. Joo, mä ajattelin vaan sen verran lisätä, että just näin, ja mun mielestä aika usein tietenkin missä tahansa liikkeessä on myös niin kuin isojakin sisäisiä ristiriitoja siitä, että mikä strategia valitaan. Ja itse olen just aina ajatellut niin, että se on tosi tärkeää, että on niitä niin kuin eri positioissa ja rooleissa toimivia liikkeitä ja järjestöjä, että ne radikaaleimmat äänet kussakin ajassa, ne jollakin tavalla niin kuin aina venyttää sitä sen keskustelun rajoja, ja jollakin aikavälillä todennäköisesti osa siitä niin kuin hyvin radikaalista sisällöstä muuttuu ikään kuin normaaliksi, ja silloin on liikutettu mahdollisen rajoja myös siinä, että mitä vaikka poliittisia päätöksiä voidaan tehdä. Ja sitten toisaalta on tosi tärkeää, että on niitä toimijoita, jotka niin kuin koko ajan tekee niitä konkreettisia politiikkasuosituksia tai vaatimuksia, jotka ehkä sitten lyhyemmällä tähtäimellä voi siirtyä vaikka yritysten tai politiikan agendalle. Joo. Sanokaas, ei meillä on tässä vielä keskusteltavaa kyllä, mutta sitten kun seuraavaksi tähän saapuu vähän myöhemmin
ihmisiä keskustelemaan just näiden niin kuin uusimpien liikkeiden elokaappina ja ilmastoveivi tai climate move niin kuin liikkeen näkökulmasta. Niin miltä teistä, kun olette olleet pitkään mukana ja nämä kaksi on semmoisia niin kuin esimerkkejä niin kuin kuitenkin uusista liikkeistä ja missä määrin ne niin kuin on uusia, missä määrin ne muuttaa näitä niin kuin mahdollisen rajoja, joihin te viittasitte? Joo, ensinnäkin tuossa kirjassa juuri näiden liikkeiden osalta niin on kyllä siis mahtavan hyvät kuvaukset tavallaan juuri niistä semmoisista elementeistä, mitä siihen liittyy. Ja ne on kauhean tuttuja itse asiassa, ne haasteet, ongelmat ja tavallaan myöskin ne mahdollisuudet ja ne inspiraatiot ja innostuksen lähteet, mitä on näkynyt monissa kansalaisliikkeissä, missä itsekin on ehtinyt vuosien ja vuosikymmenten varrella olla mukana, että tavallaan siellä toistuu kyllä hyvin monet tutut teemat, että sikäli uusissa liikkeissä ei sitten välttämättä olekaan niin paljon uutta. Mutta sitten se, mikä on tietysti uutta, niin on ehkä se tavallaan tietynlainen ehkä sukupolvikokemus, joka tuossa kuitenkin tulee, joka sitten näiden niin kuin Elokapinan ja Climate Movie ja muiden vastaavien liikkeiden, ne on niin kuin jäävuoren huippu, jotka kuitenkin kuvastaa vahvemmin sitä tämän hetken arvopohjaa ja maailmaa, ja sille on aivan toisenlainen tilaus nyt tuon kaltaiselle toiminnalle ja liikehdinnälle, kuin mitä olisi ollut vaikka 2017 tai sitä aikaisemmin. Millainen arvopohjaa, jos vielä... No jos ajatellaan, että kun katsotaan ihan mitä tahansa, joko kansainvälisiä mielipidetutkimuksia tai kotimaisia, niin nyt viimeksi tammikuussa julkaistiin YK:n laaja 50 maassa tehty selvitys, jossa siis huomattava osa maailman ihmisistä pitää tätä ilmastokriisiä, että kysymys on globaalista hätätilasta. Suurin osa suomalaisista ja toki niin siis muistakin maista, niin pitää, että ilmastokriisi on juuri se tämän sukupolven kaikkein tärkein haaste. Niin tavallaan se tuo ihan toisenlaisen perspektiivin siihen, ja monille ehkä nuoremmille sukupolville kysymys on aidosti eksistentialistisesta, olemassaoloa uhkaavasta kysymyksestä, jossa ehkä sitten Teivon sukupolven porukka muistaa ehkä sitten enemmän ydinsodan tai maailmansodan uhkaa, joka tavallaan oli ehkä semmoinen niin kuin maailmanlopun uhkakuva. Ja se on ehkä sen myöskin mielenmaisema, mikä aiheuttaa sit paljolti sitä ilmastoahdistusta, joka purkautuu myös monenlaiseksi positiiviseksi toiminnaksi. Joo, sitähän on paljon pohdittu mun sukupolvi, jos nyt tämmöistä tehdään. Ei siitä niin pitkä aika, tekin olette olleet aktiivisia silloin, kun oli nämä siihen mennessä maailmanhistorian suurimmat katuliikehdinnät 2003 helmikuussa Irakin sodan edellä. Ja se oli se niin kuin rauhanliike, sodanvastainen liike. Koskaan sitä ennen, eikä kyllä kai koskaan vielä sen jälkeenkään, eikä enää nyt Gretankaan ympärillä ihan yhtä paljon samaan aikaan saanut kadulle ihmisiä maailmassa. Niin sitä on niin kuin odoteltu, että milloin niin kuin tapahtuu semmoinen kanavointi, että nyt sit niin kuin ne 2003 liikehdinnät potenssiin jotain tosi isoa lähtisi valtavasti kaduille ja muuttaisi maailman, vaikka 2018 tämmöistä tapahtuukin. Niin voidaanko me odottaa jotain tämmöistä, vai tapahtuuko se muutos tämmöisellä marssilla läpi instituutioiden, yritysten ja yritysvastuu ja valtioiden, joissa on kaikenlaisia koalitioita ja kaikkea tämmöistä? Miten tämä muutos oikein tulee? No ei se ainakaan ehkä välttämättä marssilta näytä, että sen verran paljon on maailma muuttunut vuodesta 2003, varmaan niitäkin vielä tulee, mutta en tiedä, onko se enemmän joku vanhojen toimijoiden projektio siitä, miten asioiden pitää, miten muutos tapahtuu, vai mitä se on. Mutta toi on musta ehkä yksi asia, mikä musta on niinku kiinnostava, mikä tässä kirjassa myös pyöritellään, tois, miten muutos tapahtuu, siihen varmasti kellään meistä ei ole tyhjentävää vastausta, mutta mä itse ajattelen, että yksi tosi tärkeä juttu tässä on niinku, tavallaan niinku pitkän ja lyhyen tähtäimen erottaminen. Et jotenkin itse hahmotan tätä hommaa silleen, kun vaikka puhutaan siitä, että ollaanko tässä nyt tekemässä vallankumousta vai muuttamassa instituutioiden kautta esimerkiksi, niin itse tällainen käytännönläheisenä ihmisenä hahmotan sitä niin, että jos meidän globaalisti pitää nyt 2030 mennessä puolittaa päästöt, niin
mä näkisin, että se tapahtuu niin kuin nykyisen systeemin sisällä suunnilleen niillä teknologioilla menetelmillä, mitä me nyt tiedetään. Ja on niin kuin, en jättäisi mitään sen varaan, että me ei tehdä kaikkemme, jotta niin kuin näin tapahtuu. Ja pistäisin niin kuin niin paljon panostusta siihen kuin mahdollista. Ja sitten samaan aikaan on tosi tärkeää, että yhtä aikaa käydään sitä niin kuin pidemmälle viemää keskustelua, että ehkä tämä talousjärjestelmä, tämmöinen talouskasvun malli, tämmöinen käsitys hyvinvoinnista ei ole se, mikä vie meidät niin kuin sinne maaliin. Että me ollaan esimerkiksi siellä netto-nollapäästöissä 2050, ja se on niin kuin pidempi tähtäin. Ja tämäkin on musta yksi syy, miksi on niin kuin tosi tärkeää, että meillä on erilaisia lähestymistapoja tähän kysymykseen. Joo, musta tämä on hyvä jäsennys tavallaan, että jotenkin kun on tullut niin akuutiksi se kiireen tuntu, niin on itsekin ehkä lähtenyt vähän sille tielle, että nyt tämä homma pitää muuttaa ensimmäisten niin kuin, seuraavan 10 vuoden aikana jotenkin nykyjärjestelmän puitteissa, että meillä ei ole aikaa niin kuin, tehdä koko järjestelmätason muutosta, joka me toki niin kuin, mielellään tähän tarvittaisiin. Mutta sitten jos katsoo tuossa niin kuin, yhtään eteenpäin taas, tuossa kirjan lopussa sit tulee hienosti tätä niin kuin, oikeudenmukaisuuspohdintaa ja juuri ehkä tämmöistä systeemitason pohdintaa, Vielä syvemmin, niin kyllähän varmaan me ollaan sen edessä, että niin kuin oikeudenmukaisuuden kenttä laajenee entisestään. Se laajenee sitä kautta, että tullaan tulevaisuudessa katsomaan, että kuka tässä oli oikein syyllinen, miten ne niin kuin syylliset pistetään vastuuseen siitä. Se on niin kuin tavallaan inhottavakin maailmankuva, tämmöinen totuuskomissiot ja muut, että ne nykyiset niin kuin, ja historian aikana olevat saastuttajat niin joutuu tavallaan vastaamaan ei ainoastaan siitä, että ne pistää kuntoon tästä niin kuin tulevaisuuteen, vaan myös sen, mitä ne tuli tehneeksi menneiden vuosikymmenten aikana, kun olisi asioita jo pitänyt tehdä. Ja sitten toisaalta tämä koronapandemia, siinä ei tähän kirjaan mennä, mutta tavallaan se ehkä tuo tämän uuden keskustelun myöskin eläinten oikeuksista ja sen tyyppisistä kysymyksistä, mikä meidän suhde on eläimiin, miten me voidaan niitä hyväksikäyttää vai voidaanko. Ja ne voi olla sitten niitä taas seuraavien sukupolvien uusia liikkeitä, jotka tuo taas uudet asiat agendalle. Joo. Hei, näissä teidän luvuissa on niin paljon kaikenlaista kiehtomaa, me ei ehditä niitä nyt yksityiskohtaisesti käydä läpi. Ehkä lopuksi vielä minua itseäni kiinnostaa myös se, niin kuin, onko tämä tilanne nyt jotenkin Suomessa sillä lailla globaali, meitä kun maailmanpolitiikkaa opetan ja näin, niin kiinnostaa nämä. Mä tuolla esimerkiksi Uruguayssa koitan selvittää, että mitäs ne suomalaiset metsäfirmat siellä nyt oikein tekee. Ja tässä Siini, sun artikkelia lukiessa kiinnitin huomiota, ja siitä olisi kiva puhua tosi pitkään, kun sulla on hieno kuvaus siitä, miten silloin, kun sä oot ollut Greenpeaceillä yhdessä saamelaisyhteisöjen kanssa, te toimitte niin kuin metsäfirmoja vastaan, kai sitä näin voi sanoa, niin siinä vaan tulee sit niin kuin tämmöinen, että yksi niin kuin, mitä vastaan taistellaan ja mikä maailmalla herätti huomiota niin kuin Suomen ympäristökamppailu silloin oli, että täällä niin kuin ikimetsiä hakataan niin kuin sellun raaka-aineeksi, ja sitten se niin kuin auttoi sitä, niin kuin, että tämä niin kuin ikimetsä juttu. No mutta nyt sinne niin kuin sellukoneisiin, jotka on siirretty tuonne Uruguayhin, niin sinnehän pannaan niin kuin puupelloilta hyvin nopeasti kasvatettua eukalyptusta, että eipä ole ainakaan ikimetsää, niin onko asiat nyt sit paremmin, onko suomalaiset metsäfirmat muuttunut hyviksi, kun ei enää hakkaa ikimetsää, vaan panee puupelloilta sitä eukalyptusta sinne koneeseen? Niin, toi on hyvä kysymys. Siis periaatteessahan teoriassa voisi ajatella, että silloin kun tehdään, jos nyt ajatellaan, että joku määrä maailmassa vaikka vessapaperia ja paperia tarvitaan, niin totta kai se periaatteessa varmaan kannattaisi tuottaa siellä, missä on mahdollisimman nopea kiertosta ja missä tavallaan saadaan mahdollisimman pienillä vaurioilla aikaiseksi se. Nyt vaan ongelma on se, että mehän edelleen tehdään koko ajan molemmat. Et sekä hakataan Suomessa niitä jäljellä olevia hyvin vähiä ikimetsiä, että laajennetaan plantaaseja siellä Uruguayssa. Et jos maailma olisi sellainen, että me jotenkin optimoitaisiin näitä juttuja
globaalilla tasolla, niin sitten tietenkin tällaiset olisi niinku relevantteja, mutta nyt on ehkä enemmän tilanne se, että molemmissa maissa on omat kestävyyshaasteensa. Ja Uruguayssa ne on sitten enemmän sosiaalisia oikeudenmukaisuuskysymyksiä kaiketi, mitä siellä on ollut sitten pinnalla. Mutta siis periaatteessa toi on niinku kiinnostava ajatus, koska mä ajattelin ihan vaan vaikka tämän Suomen metsätalouden sisällä, niin olisihan meidän tosi tärkeää just miettiä se, että tässä siirtymässä hiilineutraaliin yhteiskuntaan, mikä on se niinku vaikka, että nyt ajatellaan, että meidän metsillä sekä niinku maksimoidaan hiilinielut, että korvataan muovituotteet, että korvataan turvetta lämmittämisessä, ja ne on niinku todella moneen kertaan kohta käytetty ne metsät, että jotain tämmöistä niinku mietintää ylätasolla olisi kyllä tosi tärkeä tehdä. Joo, no sillähän nämä teidän molemmat luvut tarjoaa valtavasti aineesta, ja mulle on ollut ilo ja kunnia näin kokeneiden ja laajasti arvostettujen, pitkään mukana olleiden ihmisten kuin te kanssa saada tässä hetki jutella. Valitettavasti meillä aika lähestyy nyt loppua, mutta onneksi kaikki voi lukea täältä kirjasta näitä teidän pohdintoja, jos on mukana semmoista lukijaa usein kyllä varmasti miellyttävää henkilökohtaista pohdintaa myös siitä, että mistä te tulitte ja miten päädyitte niin kuin mihinkin. Niin. Jatketaan me keskustelua tästä myöhemmin, mutta mä voisin nyt vähitellen ottaa noita uudemman sukupolven ilmastoaktiiveja tänne. Tehdään näin, kiitos. Vanhukset poistuvat estradiolta. Yes, minä paraskin sanomaan. Kiitoksia. Kiitos. Hyvä, joo. Kuten sanottu, nyt me oltaisiin sitten siirtymässä tässä pohtimaan tämän kirjan viimeinen marssi-osuutta, jossa meillä on ilo ja kunnia saada kaksi viime aikoina monilla tavoin esillä ollutta liikettä, niissä mukana olevia ja niistä tässä teoksessa kirjoittavia aktivisteja ja pohtijoita, Sonja Nielsen tästä Climate Move, joka on siis sama suunnilleen kuin oli ilmastoveivi, joka syntyi tuossa parisen vuotta sitten. Milloin, olihan se jo aikaisemmin, mutta ja sitten muuttanut nimensä Climate Moveiksi tai siirtynyt toimimaan Climate Movein alla. Ja Tuulia Reponen, joka on Elokapinaa liikkeessä itse mukana ja kirjoita tässä siitä. Ja tämä on siitä mukavaa, kun tässä noiden vanhemman sukupolven aktiivien kanssa pohdittiin näitä menneitä liikkeitä, niin teillä on kaksi tämmöistä ihan viime vuosina näkyvästi olleita, ja nämä mukavasti tulee näistä teidän artikkelienkin nimissä, kun Sonjalla on niin kuin kansalaisvaikuttamista yhteistyön ja dialogin keinoin, ja Tuulialla sitten on kapinaa, niin ne kuulostaa ainakin vähän erilaisesti, yhteistyö, dialogi ja sitten kapinaa, että mites tämä nyt on, koetteko te, että nämä on niinku erilaisia lähestymistapoja, missä määrin erilaisia, kumpi haluaa aloittaa? Mä voin vaikka lähteä tästä ensin. Jos mä vastaan tuohon kysymykseen suoraan, mä sanoisin, että näen, että agenda on varsin samanlainen, varsin paljon tehdään yhteistyötä Elokapinan kanssa. Tosiaan Climate Move-kansalaisliike pyrkii yhteistyöhön lähtökohtaisesti kaikkien muiden järjestöjen kanssa, mutta myös sitten sekä poliittisten toimijoiden että yritysten kanssa, ei sillä tavalla, että lähdetään miellyttämään kaikkia, vaan enemmän, että pyritään tavallaan keskusteluun ja dialogiin, jotta tällainen oikeudenmukainen ja kestävä siirtymä olisi ylipäätään mahdollista suomalaisessa yhteiskunnassa. Eli siinä mielessä sanoisin, että meidän agenda on samanlainen, tai sanotaanko lopputavoite on samanlainen, mutta ehkä toiminnan tavat hiukan erilaiset ja muutosfilosofia ehkä hiukan erilaiset siinä mielessä, että ainakin itse näen Elokapinan asteen radikaalimpana ainakin toiminnan muodon niin kuin huomioon ottaen, että me enemmän pyritään järjestämään tapahtumia, jakamaan tietoa, kaikenlaista podcasteja ja muuta meillä on tällä hetkellä suunnitteilla ja käynnissäkin, mutta ei ole ehkä niin radikaalia toimintaa kuin teillä. Mut no, Tuulia, joo, niin, oliko tästä teidän väkeähän siellä näkynyt
valtion väkivaltakoneiston kohteena vaikkapa kaasutusten joskus yhteydessä ja muuta. Niin. Joo, ja sitä on paljon spekuloitu, että haluaako Elokapina, että poliisi sumuttaa aktivisteja ja saadaan siitä otsikoita, niin ei haluta. Me haluttaisiin, että poliisi suhtautuisi mielenosoittamiseen, kansalaistottelemattomuuteen, ilmastokriisin, ekokriisin pysäyttämiseksi myötämielisesti ja liittyisi meidän liikkeeseen mukaan. Mutta sitten, että ollaanko me radikaali liike. Teemu hyvin kuvaa kirjassa, että mitä se radikaalius on. Se tarkoittaa, että me halutaan ja tarvitaan perinpohjainen muutos. Että meidän pitää muuttaa meidän talousjärjestelmä palvelemaan ihmisiä ja elämää. Ei vain joidenkin muutamien superrikkaiden jahtien ostelutarvetta. Ja joo, kyllä meidän toimintatavat eroaa Climate Movin toimintatavoista. Sen takia, että me ollaan tutustuttu aikaisempiin liikkeisiin ja huomattu, että yksi osa sitä syytä, miksi me ollaan edelleen vielä miettimässä, että missä puolet ilmastohallituksen ilmastoteoista viipyy, että se Pariisin sopimuksen 1,5 asteen tavoite olisi mahdollinen, niin me ei voida enää kiltisti pyytää. Meidän on näytettävä, että me ollaan tosissaan ja me ollaan ihan helvetin peloissaan ja me tarvitaan se muutos nopeasti, koska jo 9 tunnetusta 15 ekosysteemien keikahduspisteistä on aktivoitunut. Ja tutkijat sanoo, että jo 2 asteen globaali lämpeneminen on tosi vaarallinen, koska se voi aktivoida lisää näitä ekosysteemien keikahduspisteitä, mikä tarkoittaa sitten, että koko globaali lämpeneminen on lähtenyt täysin meidän käsistä. Ja se tarkoittaa, että sitten jossain vaiheessa me epätoivoisesti tehdään niitä ilmastotekoja, mutta huomataan, että silti tämä pallo vaan kuumenee ja kuumenee ja tosi iso osa ihmisistä kuolee niissä maissa, joissa on heikommat instituutiot ja ilmasto-olosuhteet jo nytten paljon niinku kuivempia ja kuumempia. Joo. Eli se radikaali toiminta on se, mitä me tässä vaiheessa tarvitaan. Joo, tuo oli hyvä pohdinta radikaali termistä, että se usein mielletään monella tavalla. Sehän yleensä ajatellaan, että se tulee latinan radix, juuriin menevyydestä, ja sitä juuriin menevyyttä voi sitten tulkita monella tavalla, tavoitteet, toimintamuodot ja niin edespäin. Mites vielä, kun tässä olikin puhetta, niin kuin teillä molempien liikkeissä on sekä, onko se nyt niin, että Climate Moveissa on, että se on niinku selkeä suomalainen organisaatio, joka on niinku, siinä on ensin ollut tämä ilmastoveivi, joka jotenkin niinku mun mielestä on ollut kauhean hauska ja osuva nimi, jolla joka sitten ehkä jotenkin veivitermin eri juttujen kautta, mutta sitten onko se, kun on alettu käyttää englanninkielistä nimeä, niin liittyykö se johonkin niinku Suomen tuolle puolen meneviin pyrkimyksiin. Sitten teillähän mä, niin kuin, vaan kun teillä on, niin kuin, että Elokapina kai nyt on selkeästi ikään kuin suomeksi ilmaistu tämän Extinction Rebellion, joka viittaa niin kuin sukupuuttoon, niin sen ikään kuin Suomen osasto tavallaan niin kuin näin, että tämä suhde kansainvälisyyteen, niin mitä se teillä on, miksi englanninkielinen nimi ja mitä se niin kuin kertoo? Ilmastoveivi 2019 tosiaan oli kyllä suomalainen kampanja, joka pyrki EU-ilmastopolitiikan kiristämiseen, eli tämän Suomen EU-puheenjohtajuuskauden hyödyntämiseen. Ja sen jälkeen tosiaan tällä samalla kampanjaorganisaatiolla, joka oli sitten löyhästi siihen kampanjan ympärille rakentunut, niin sitten päätettiin, että toimintaa pitää jatkaa, koska tämä ei todellakaan ollut tässä. Suomella on hiilineutraaliustavoite 2035 ja vaikuttaa siltä, että ei ole kyllä ihan hirveän hyvä välttämättä suunnitelma, että miten siitä tullaan pääsemään. Eli lähdettiin sitten tämän
Ilmastoveivi 2019 -kampanjan pohjalta rakentamaan uutta kansalaisliikettä, joka on tosiaan tämä Climate Move. Ja lähtökohtaisesti toimitaan Suomessa, mutta haluttiin valita kansainvälinen nimi myös siksi, että on mahdollista jossain vaiheessa mahdollisesti myös sitten laajentaa toimintaa ulkomaille. Mutta tällä hetkellä toimitaan vahvasti Suomessa ja pyritään myös ympäri Suomen toimimaan. Eli sen tyyppinen lähestymistapa tällä hetkellä. No mites teillä Elokapinassa? Joo, toi oli jotenkin aika kuvaavaa, että miten sä takeltelit sen Extinction Rebellion sanan kanssa, enkä halua nyt niinku mitenkään sua häpäistä, vaan tää oli niinku myös kokemus eräässä ilmastoillassa Joensuussa muutama vuosi takaperin, jossa kerroin, että Suomen on perusteilla tämmönen uusi ilmastoliike, tai sen niin kuin globaalin Extinction Rebellion ilmastoliikkeen oma haara. Ja sieltä tuli sitten pidempään ilmastotoiminnassa mukana olleilta palautetta, että Extinction Rebellion, että pitääkö aina olla englanninkielisiä nimiä, jotka on ihan hemmetin vaikeita lausua, että toi niin kuin on tosi luotaan työtävä kaikille vähänkään niin kuin keski-ikää vanhemmille ihmisille. Niin sitten me ryhdyttiin miettimään, että no mikä olisi semmoinen sana, joka toisi ilmi sen kapinallisuuden, että tarvitaan todellakin suuri ja perinpohjainen muutos. Ja sitten mietittiin, että no käännetäänkö suoraan se sukupuuttokapina, mutta se tuntui hirmu pitkältä sanalta, joka ei niinku silleen ihan soljahtanut suuhun. Ja sitten me mietittiin, että no elonkehän kukoistaminen, sehän se on tässä se juttu, mitä me haetaan. Ja kapinaa elinkelpoisen maapallon puolesta, elämän puolesta, että sitä me tässä tehdään. Joten siinä tuli sitten eräältä äidinkielen opettajalta, josta olette ehkä lukenut Ylen artikkelin, että joensuulainen äidinkielen opettaja keksi elokapinan nimen eikä ole edes liikkeessä mukana. Se oli aika hauska juttu Yleltä. Hän sanoi, että sehän voisi olla joku tämmöinen elokapina tai ekokapina, että miltä ne kuulostaisi. Ja ne jäi sitten hautumaan toinen niin kuin liikkeeseen sisään. Ja kaikki ei ollut ihan tyytyväisiä siitä kapina-osasta siinä sanassa, että se niin kuin suomeksi kuulosti joidenkin korvissa liian niin kuin väkivaltaiselta, koska historiallisesti tiedetään, että kapinat on usein ollut verisiä, mutta tässä on kuitenkin kyseessä väkivallaton kapina. Et voidaanko me liikkeenä muuttaa sen sanan klangia täällä Suomessa? Ja no, mä ja toiset sitten argumentoitiin, että kyllä me voidaan ja näin me tehdään. Ja sitten se elokapina vakiintui, koska mitään parempaa ehdotusta ei myöskään tullut. Joo, hieno tästä nimi, kuten se oli se ilmastoveivikin. Mä olisin itse asiassa jatkanut tästä vaan ihan siinä, että kun puhuttiin näistä eroista, niin musta tuntuu, että ehkä tämä on semmoinen teema, johon on vielä hyvä palata, koska me ollaan kans fiilistelty, että elokapina-nimi on jotenkin ihan sairaan hyvä. Ja mun mielestä se kuvaa ehkä myös sitä eroa, joka on, että kun me lähdettiin ilmastoveivikampanjaa ylipäätään suunnittelemaan alun perin, niin musta tuntuu, että siinä oli semmoinen vahva ajuri, ja ajatus siitä, että ihmiset oli hirveän ahdistuneita siitä, että kaikki ilmastoon, ympäristöön liittyvä median uutisointi viimeisen 20 vuoden aikana oli ollut todella, todella dystoppista, jolloin tosi monella oli sen aivan niin kuin kauhureaktio siitä, että ei pysty tekemään tavallaan mitään. Täysin passivoitunut fiilis, että nyt mä en pysty lähteä ollenkaan toimimaan ja jotenkin tämä koko asia vaan tuntuu mahdottomalta. Ja ehkä me yritettiin sitä kautta ottaa mukaan tietynlaista positiivisuutta tähän keskusteluun. Ja se on tietenkin tosi vaikea balanssi, koska ei voida myöskään olla liian keskustelevia, liian positiivisia. Mutta sitten samaan aikaan myöskin tietynlainen ylinegatiivisuus saattaa passivoida niin pahasti ja tuottaa niin vaikeita tunteita, ettei tavallaan pysty toimimaan. Mutta siinä ihmiset on hirveän erilaisia. Ja ehkä sitä varten mä koen, että näitä molempia tapoja tarvitaan. Jotkut löytää nimenomaan siitä kapinallisuudesta, semmoisesta tietynlaisesta, niin kuin nyt toimitaan, nyt on niin kuin todella tavallaan. Ja siis musta tuntuu, että meillä on molemmilla se tavallaan samantyyppinen kapinallisuus taustalla, mutta myös ehkä se, että se niin kuin toiminnan freimaaminen on erilainen, koska ihmiset on erilaisia ja kaikille tavallaan tarvitaan omanlainen tapa
toimia. Ja siksi mun mielestä se on hyvä, että ympäristöliikehdinnän kenttä on monimuotoinen, jotta erilaiset ihmiset voi löytää oman tapansa toimia. Saanko mä sanoa tuohon vielä jotain? Joo, mä luin hiljattain semmoisen artikkelin, jossa hienosti sanottiin, että millainen tiedekommunikaatio, ilmastoviestintä voisi olla tehokasta. Ja haluaisin, että Elokapinan viestintä kehittyisi siihen suuntaan, mutta toki on vain yksi toimija liikkeessä, joten en voi sanoa, että kehittyykö, mutta toivon. Ja, niin siinä sanottiin, että se semmoinen hyvä resepti sisältäisi 3 erilaista tunnetta, jotka olisi pelko, joka näyttää sen asian kiireellisyyden. Ja tätä ei tarvitse mitenkään ylidramatisoida. Et kun katsotaan viimeisimpiä ilmastotutkimuksen papereita, niin ne on ihan helvetin pelottavia. Et riittää, et se osa riittää, että kerrotaan mitä tutkimus sanoo, niin aika luontaisesti, jos ei ole niin vahvat defenssit, toki on ihmisiä, jotka niinku blokkaa myös sen tieteellisen tiedon tämän ekokriisin tilanteesta pois omasta tietoisuudestaan, mutta useimmilla se synnyttää tämmöisen terveen pelkoreaktion, joka motivoi sitten, joitakin voi lannistaa, mutta toisia motivoi toimimaan. No, mitä tehdään sitten, että ei liian iso osa ihmisistä tipu pois sen pelon lannistavan vaikutuksen takia? Sitten on vielä 2 tärkeää tunnetta, eli raivo ja halu. Ja raivo taas syntyy siitä, että kun kerrotaan, että minkä takia näitä ilmastotekoja ei olla vieläkään saatu aikaiseksi, vaikka me ollaan tiedetty tästä 30 vuotta. No, meillä on ollut ne fossiiliyritykset, jotka on tehnyt omaa tutkimusta tästä aiheesta. Shell ja Exxon on tiennyt jo 70-luvun lopulla, että öljyn polttaminen tuottaa hiilidioksidipäästöjä, jotka kerääntyy ilmakehään ja lämmittää tämän meidän maapallon. Ja että niinku, et heidän bisnesmallinsa ei ole yhteensopiva sen kanssa, että elinolosuhteet säilyy kaikille suotuisina. No, he rupeaa samanlaiseen viestintästrategiaan kuin mitä tupakkayhtiöt aikoinaan teki. Okei, ei sanota, että se ei ole totta, mutta kyseenalaistetaan, että onko tämä tieteellinen tieto nytten, niin Merchants of Doubt-dokumentissa myös tuli toi tekniikka hyvin esiin, että kylvetään epäluuloa, että onko se tiede nyt sitten kuitenkaan niin varma siitä ilmastokriisistä ja ilmastonmuutoksesta, mitä siihen aikaan vielä käytettiin tästä ilmiöstä. Et näytetään tämä, se herättää useissa ihmisissä raivoa. Ja näytetään myös se, että poliittinen eliitti on usein taloudellista eliittiä tosi lähellä. Tämä herättää ihmisissä raivoa ja motivoi toimimaan, että hemmetti, eihän tollainen peli vetele. Et noiden poliitikkojen pitäisi suojella meitä, kansalaisia ja meidän elinolosuhteita, mutta ne antaa noiden suuryrityksien tehdä vaan, mitä ne haluaa niiden voittojen takia. Et kurjuutta suurimmalle osalle ja voittoja pienelle osalle, että ei sellainen peli vetele. No, sitten päästään tähän 3. tärkeeseen tunteeseen, eli haluun. Halu syntyy siitä, että me, ja mä myönnän, että tämä ei ole ollut vielä toistaiseksi niin isosti Framilla Elokapinan viestinnässä. Ja musta sitä pitäisi ehdottomasti kehittää. Eli halu siitä muutoksesta, sen muutoksen kuvailu, että miltä Suomi tai miltä niinku länsimaat, Pohjoismaat, meidän yhteiskunnat, miltä ne näyttää sitten, kun se ekologinen jälleenrakennus on tehty, millaisia positiivisia tulevaisuuden kuvia se tarjoaa meille, että mitä se tarkoittaa, että me ei enää niinku, olla fossiilikapitalistisessa järjestelmässä. Ja sitten myöskin sitä ihmisten toimintakykyjen korostamista, että miten niinku jokainen meistä voi olla osa sitä muutosta
ja että se on merkityksellistä toimintaa ja se toiminta itsessään ei ole pelkästään väkivallan kohteena olemista, vaan se on tosi hauskaa ja ihanaa, saa uusia ystäviä, saa uusia ajatuksia, oppii ihan mielettömästi tästä yhteiskunnasta ja myöskin ilmasto- ja ekosysteemeistä. Joo, teillähän Elokapinassa on ollut näkyvästi esillä nämä tavallaan myös poliittisen päätöksentekoon kohdistuvat tulevaisuusvisiot, jos on tämmöinen vaikkapa puntaroiva kansalaisfoorumi, jossa tulee mulle näin politiikan tutkijana tämä niin kuin deliberatiivinen terminologia, niin se on hauska, sympaattisesti niin kuin suomen kielen, että tulee tämän puntaroinnin kautta, joka viittaa niin kuin myös demokratia- ja päätöksentekokysymysten niin kuin tärkeyteen teillä. Miten teillä on teidän Climate Moveissa, kuinka paljon sit näihin niin kuin päätöksentekoon ja ikään kuin valtarakenteisiin, niin kuinka paljon teillä on siihen huomiota, ja onko niin kuin tulevaisuusvisioissa on niin kuin tämä, että miten saadaan laskettua joku päästömäärä jollekin tasolle, ja tämän tyyppiset kysymykset, mikä yhdistää teidän liikkeitä myös jollain monellakin tavalla, mutta miten sitten nämä valtakysymykset, että näetkö sä, että kuinka paljon pitää valtarakenteiden muuttua, jotta parempi tulevaisuus on mahdollinen? No totta kai valtarakenteiden pitää muuttua aika radikaalisti. Tämä on ehkä haastava kysymys. Mä voin sanoa, että mä en voi suoraan vastata koko Climate Movin puolesta tässä millään tavalla. Koska tällä hetkellä meidän toiminta on niin paljon vahvemmin keskittynyt nimenomaan siihen, että mitä meidän pitää tehdä ja mitä me voidaan tehdä just nyt, jotta muutos on mahdollista. Se ei tarkoita, etteikö meillä olisi utopioita tai jonkinlaisia tulevaisuuden kuvia aina vahvasti mukana, ja totta kai se on mukana kaikenlaisessa meidän viestinnässä ja muussa. Musta tuntuu, että me ollaan ehkä nähty, että tällä hetkellä on aika paljon semmoista tietynlaista utopistista ekologista keskustelua siitä, mikä olisi se ihanne yhteiskunta. Ja sitten samaan aikaan meillä on tämä tilanne, missä me tällä hetkellä ollaan, ja ihan oman työnikin kautta on kokenut aika vahvasti sen tietynlaisen arvomaailman, joka tuolla bisnesmaailmassa tällä hetkellä erittäin vahvasti kuitenkin on ja hengittää. Ja se ei muutu yhdessä yössä. Se ei muutu niillä utopioilla. Se ei muutu vaikka kuinka paljon me mennään heiluttamaan niitä utopioita heidän naamansa eteen tai ylipäätäänkään poliitikkojenkaan naaman eteen, koska me eletään tietynlaisessa yhteiskunnassa, jota ajaa tietynlainen arvomaailma. Ja Climate Move on kokonaisuudessaan rakentunut sen ympärille, mitä me voidaan nyt tehdä, jotta tämä arvomaailma voi muuttua, jotta nämä toimintarakenteet voi muuttua tässä hetkessä, jotta esimerkiksi se Suomen hiilineutraalisuustavoite 2035 olisi mahdollinen. Utopiat on tärkeä osa meidän toimintaa, mutta se ei ole ehkä, sanotaanko, me pyritään enemmän keskittymään siihen seuraavaan, sanotaanko, 10 vuoden aikaisiin toimiin, mitä pitää tapahtua, jotta muutos on tosiaan mahdollista. Joo. Nyt mä luulen, että meillä alkaa vähitellen aika lähestyä kohtapuoliin loppua. Niin ajattelin tähän niin kuin loppuvaiheeseen. Mä ajattelin nostaa myös tästä, kun joskus sanotaan, että vallankumous ilman tanssia ei ole taistelun arvoinen, on semmoinen perinteinen iskulause, niin mä mietin, että onko ympäristökriisi kirja ilman runoutta kirjoittamisen arvoinen. Täällä oli hieno Tuuli ja sulla. Sun juttu alkaa tämmöisellä runolla, sun itse tekemällä. Mä en sitä nyt tässä kokonaan lue, mutta siis päättyy näin, että kiitosta ei korvillenne suoda, ei, olettehan kohtuuttomia keinoinenne. Tolkun ihminen tuomitsee, jos olette oikeassa, palautuu maine, saapuu kunnia, Iltalehden ilkkuvat otsikot, historiankirjoitus hävittää, mutta tavallisia ihmisiä ette ole. Ja tämä viimeinen laini oli myös tämän runon nimi. Musta tämä oli hienoa, väkevää runoutta. Ja kuvasti myös sitä, että tavallinen kirja tämä ei ole, koska tämä on niin tärkeästä ja päivän polttavasta tulevaisuuden kannalta olennaisesta kysymyksestä. Mutta miten te näette tämän, niin kuin, ikään kuin tämän kaiken tämmöisen niin kuin kulttuurituotannon ja sen, että jos halutaan, että kellä on niin kuin parhaat bileet ja miten maailmaa muutetaan, että saadaan ihmisiä niin kuin mukaan siihen, että se tapahtuu iloisesti ja innostavasti tämän niin kuin pelottelun ja muun ohella ja lisäksi vähän mihin viittasitkin tuossa
aiemmin, niin mitä kaikkea niin kuin nyt on semmoista, en halua mitenkään nyt stereotyyppisesti tästä te tässä niin kuin nuorimman sukupolven edustajina, mutta et miten te koette, että onko semmoista niin kuin meininkiä, bileitä, kulttuuria, naurua, runoa, tanssia niin kuin mukana näissä liikkeissä nyt jollain semmoisella tavalla, mitä ne ennen ei niin kuin osannut, vai oliko pikemminkin, että ennen ne keskittyi siihen niin kuin bilettämiseen ja punkujuomiseen, eikä saanut maailmaa muotettua ollenkaan? Että mitä tämä oikein menee? No, mä oon tosi otettu, että sä luit osan mun runoista. Mä tykkään kirjoittaa runoja. Ja tuossa ihan lyhyesti siitä runosta, niin viittaan siinä siihen epähistorialliseen käsitykseen, mikä meillä on äänioikeustaistelusta, suffrageteista ja värillisten kansalaisoikeusliikkeestä Yhdysvalloissa 60-luvulla. Et eivät he olleet pidettyjä ihmisiä aikanaan, mutta nyt he ovat niin kuin ns. Koko kansan sankareita. Et sitten kun se historia muuttuu ja konservatiivitkin saapuu nykypäivään, niin hekin mielellään ottavat sitten kunnian siitä, vaikka eivät olleet sitä muutosta tekemässä. Joo, mutta siihen sun kysymykseen. Niin, meillä on tulossa kesäkapina 16.6. alkaen, ja siellä on tämä kulttuurielementti hyvin vahvasti mukana. Eli meillä tulee telttoja kansalaistorille ja sinne kulttuuriohjelmaa. Tulee musiikkia, tulee lavarunoutta, tulee stand-up-komiikkaa, ainakin jos kokoontumisrajoitukset sallivat. Tässä on ollut kulttuurialalla paljon epävarmuutta sen suhteen. Mutta ollaan niin kuin järjestämässä tällaista ohjelmaa ihan kapinallisten niin kuin rentoutumista varten, että sen niin kuin, dramaattisen tiellä istumisen vastapainoksi tarvitaan myös tämmöistä lepoa ja hauskanpitoa, mutta myös se toimii tällaisena kohtaamispaikkana ja matalan kynnyksen kohtaamispaikkana nimenomaan, että sellaiset ihmiset, jotka ei ole valmiita menemään kadulle, mutta on kiinnostunut, että mikä tämä elokapinaliike on, voi tulla sinne teltalle kysymään, sinne luultavasti tulee myös infopiste, niin et saamaan tietoa, että mikä on elokapina ja sitten kuuntelemaan musiikkia yhdessä meidän kanssa, tutustumaan, että millaisia ihmisiä me ollaan? No meillä on oikeastaan alusta asti ollut aika vahvasti tavallaan, mä sanoisin, kulttuuri on niin laaja asia. Mä itse ehkä koen, että tavallaan taiteita ja kulttuuria ylipäätään totta kai tarvitaan, että ylipäätään tämmöinen valtava järjestelmämuutos voisi olla mahdollinen. Meidän pitää saada niin kuin valtava kulttuurinen arvopohjainen muutos aikaiseksi. Siellä on totta kai kulttuuri on se, joka ajaa sitä eteenpäin. Ehkä sitäkin tai senkin vuoksi meillä on aina ollut lähtökohtaisesti sekä Ilmastoveivissä että myöskin Climate Movies tosi vahvasti mukana esimerkiksi kaikenlainen visuaalisuus, koska koetaan, että kaikki toimijuus lähtee siitä, ihmiset ymmärtää, ne innostuu. Ja jollain tavalla pitää kuitenkin täällä meidän nykyyhteiskunnassa erottua jollain tavalla viestinnällä tai visuaalisuudella, jotta voi myös ymmärtää näitä kompleksisia asioita ja kokea jonkinlaista toimijuutta niistä. Eli sitä kautta toki kulttuuri oli vahvasti mukana, mutta myös Ilmastoveivin aikana järjestettiin kaikenlaisia tapahtumia. Tosi paljon otettiin paljon muusikkoja mukaan ja musta tuntuu, että se oli niinku se keskiosa tai tavallaan niinku keskeisin osa ehkä meidän toimintaa. Climate Movies oli sama idea, mutta sitten tuli tämä koronapandemia tähän väliin, jolloin meidän ilmastoillat muun muassa jäi tauolle ainakin osin ja nyt toivottavasti sitten tämän, jos tämä tilanne yhtään paremmaksi menee, niin saataisiin järjestettyä taas erilaisia tapahtumia. Nyt meillä on tällä hetkellä podcastia ilmastokriisiteemasta. Ilmastokriisilinjo nimellä löytyy meidän erilaisista viestintäkanavista sekä sitten kuntavaalikampanja nyt tällä hetkellä aktiivisena. Eli ne on ehkä semmoisia tämän hetken agendalla olevia, ehkä jollain tavalla kulttuurinkin liittyviä asioita. Joo, ja mä haluan kiittää teitä siitä podcast-sarjasta. Se on ollut tosi mielenkiintoinen ja hauska. Et mä oon kyllä tykännyt siitä ja varmasti se on myös tavoittanut muita ihmisiä. Tosi hyvä kulttuuriteko. Mahtavaa. Hei, mä oon vähän kuullut huhun, että kun teillä on niin
mahtava kustantaja Esset Esset, olisiko se jotain kuohuviiniä laittanut tonne jonnekin kylmään, en tiedä oliko varma, että mä luulen, että voitaisiin lähteä sitä vilkuilemaan kohta. Tämä on ollut todella upeaa kuulla teiltä teidän liikkeistä. Tässähän on mukana, mä vielä haluan nostaa esille ihmisiä, jotka on kirjassa mukana ja ei ole nyt tänne päässeet paikalle tänne meidän studioon. On esimerkiksi tutkijoista ilmastoliikkeen mukana puhuu Teppo Eskelinen ja Sanna Ryynänen, jotka on näitä asioita pohtineet, taistelevaa tutkimusta ja muuta jo pitkään. Sitten on tästä Fridays for Future liikkeestä, eli tämän, vähän niin kuin Gretan ympärille syntynyt koululaukko on Maija-Lii Raudaskosken juttu. Amos Wallgrenin mainitsinkin globaalista ilmasto-oikeudenmukaisuudesta. Eleonora Karttusella hieno juttu ekoanarkismista ja sillain niin kuin anarkistisista toimintamuodoista ja myös suorasta toiminnasta niin kuin monella tavalla. Ja Toni Ruuskan kiehtova juttu syvä ekologiasta, jossa vilahtaa myös Pentti Linkolan nimi siellä, joka tota noin, niin, tulee niin kuin hyvä pohdinta, että minkälaisia eri muotoja on syvä ekologisessa liikkeessä. Että tämä on kyllä todella hieno paketti. Mä itse tosi kiitollinen ja otettu, että mut on kutsuttu tänne juttelemaan teidän kanssa ja oppimaan teiltä tästä kirjasta ja näistä teemoista ja meidän kaikkien yhteisestä tulevaisuudesta. Että kiitoksia kaikille, kiitos katsojille, kiitos kustantajalle, kiitos tilojen tarjoajille, nauhoituksen järjestäjille ja eiköhän me sitten lähdetä katsomaan, onko siellä saatu kylmää sitä, mistä äsken oli puhetta. Joo, ja jatketaan kiitos ehdottomasti kirjasta keskustelua tämänkin tilaisuuden jälkeen. Odotan niitä kaikkia innostavia keskusteluita. Kyllä, tässä on paljon olisi puitavaa vielä, että tässä vaan raapastiin vähän pintaa. Kiitos. Kiitos. Kiitti.